Tarkoitus olisi tehdä tämmönen kyläkierros. Se on mukava tämmöisellä skootterilla ajelettele pitkin poikin näitä kyliä. Katella aina mitä täällä tapahtuu. Tää on aika hiljainen kyläkin. Ei oo hirveätä liikennettä. Tässä on mukava. Tämmönen talli on tässä, missä saa näitä mopedia säilyttyä. Otetaan tuo mopedin liikenteen. Tää ei oo mopedi, kun tää on sähköskootteri. Ei tarvii rekisteröidä. Ei kun painaa vaan kaasua. Lähtee ajelemaan. No, hyviä vekotta. Sitä minä en oikein ymmärrä, että Joensuun kaupunki on noita sähköpolkupyöriä, mitä hittoja. Pitkin poikin näkyy olevan. Sinne hylätään. Tänään kävin tuolla kaupungissa. Ei oo kunnon touhua kylässä. Nonne. Lähetäänpäs huristelemaan tässä. Hyvä keli on ajella. Tuossahan tätä voi jo katsoa samalla tätä. Kuka lienee tuo pilikesäkkiä te? Aika hyvä rivi on laittana näkyy. Siinäpähän ne kuivaa.
Ei oo kyllä. On näilläkin kairalla tehty paljon hakkuita. Ilmeisesti puuhinta on hyvä. Tuossakin oli aikoinaan vanha permanto. Molemmilla puolilla. Semmoiseksi on mennyt nykyisin. Iso pilleri.